No niin, ja terveiset täältä täysistuntoviikolta taas. Listat ovat pitkät, koska nyt trilogeista, eli parlamentin ja neuvoston, eli jäsenmaan edustuksen kesken tapahtuneista neuvottelusta alkaa sitä tavaraa tulla valmiiksi. Monia isoja asioita, joita tässä on monta vuotta valmisteltu. Ja niistä muutamana tärkeänä asiana on esimerkiksi vihreät väittämät. Nyt kun tämä lainsäädäntö pari vuoden kuluttua tulee sitten voimaan, erilaiset kepein perustein ja äärin perustein esitetyt vihreät väittämät markkinoinnista tulevat karsiutumaan. Eli niiden pitää perustua tieteeseen, eli todennettaviin faktoihin tai todennettaviin uskottaviin merkkeihin. Ja näin pystymme myöskin takaisin kuluttajan luottamuksen näihin kysymyksiin ja myös suosimaan niitä yrityksiä, jotka reilusti yrittävät olla parempi. No, tämä paljon kohuttu ja parjattu rakennusten energiatehokkuus tulee nyt myöskin hyväksytyksi. Ja uskokaa tai älkää, se on kyllä aikamoinen lottovoitto eikä pelkkä kustannus. Ja meidän pitäisi kyllä yhteiskunnallisesti myös tukea enemmän niitä omakotitaloja ja sellaisia esimerkiksi aso-asuntoja, jotka haluavat panostaa energiatehokkuuteen, kestävään rakentamiseen. Ennen kaikkea remontointiin, koska suurin osa rakennuksista, joka on vuonna 2050, pystyssä, on jo pystyssä. Ja rakennukset on, kuulkaa, 40% yli meidän energiankulutuksesta, jos ne voidaan muuttaa passiivikuluttajiksi, eli energiatehokkaiksi, hyvällä sisäilmanlaadulla, sitäkin tässä vaaditaan, ja sitten myöskin plusenergiataloiksi tosiasti aurinkopaneeleilla, niin ratkaistaan iso osa ilmastonmuutoksesta. Siitä muuten tällä istuntoviikolla puhuttiin myöskin, koska nyt Euroopan ympäristövirastolta on tullut uusi raportti. Tuosta uutiskirjeestä löydät linkin sinne. Ja siellä kyllä on aika järkyttäviä lukuja siitä, kuinka paljon nopeammin tämä ilmastonmuutos ja sen konkreettiset katastrofaaliset ilmiöt, niin kuin viime kesänä jo voitiin nähdä, ovat meidän sylissämme. Ja nyt puhutaan siitä sitten myöskin kasvavassa määrin, että miten me varustaudumme näihin metsäpaloihin, tulviin, lisääntyviin kylmiin kausiin, mahdolliseen ruokapulaan, lisääntyviin ihmisvirtoihin ja kaikkeen muuhun. Vähän on surullista, että ei tehty tarpeeksi ajoissa, mutta ei vieläkään ole myöhäistä tehdä ja urakoida riittävästi. Medianvapaus vaan muistutuksena. Kysymyshän tässä on siitä, että ilman vapaata mediaa niin meillä ei ole demokratiaa. Ja meilläkin Suomessa on ollut aika huolestuttavia äänenpainoja välillä, kun mediaa on jahdattu. Jos ei se ole juuri samaa mieltä tai kerro minun totuutta, niin sehän on väärässä, eikö totta? Ja nyt Euroopan lainsäädännöllä tämmöinen vapaan median toimintaoikeus taataan. Tosi tärkeä juttu. No, lelujen turvallisuudesta myöskin päätettiin nyt parlamentin kanta. Vihdoin ja viimein esimerkiksi hormonihäirikköjä ja falaatteja, jotka on myös syöpää aiheuttavia aineita, niiden pitoisuuksia pitää lastenleluissa vähentää ja sitten loppujen lopuksi kokonaan sitten estää niiden löytyminen leluista. No, naistenpäivää sitten tällä viikolla myöskin käsiteltiin. Meillä on kannanotto, hyvin painokas näkemys siitä, että aborttioikeus, joka ensimmäistä kertaa tuli Ranskan perustuslakiin, pitää myöskin saada Euroopan perusoikeusasiakirjaan. Kysymys on siitä, että naiset ovat ihmisiä, ihmisille kuuluu ihmisoikeudet, ihmisoikeuksiin kuuluu naisten oikeudet, naisten oikeuksien kuuluu seksuaali- ja lisääntymisterveysoikeudet. Ja nämä ovat niitä, ja ne pitää sitten myöskin perustuslaillisesti taata. Tästä vääntö jatkuu taatusti. Toinen naistenpäivän teema oli ILO 190-sopimus, jossa on kysymys siitä, että vaaditaan kaikkia jäsenmaita ratifoimia ja pistämään lainsäädäntöön tämä sopimus, joka estää tai velvoittaa tiukasti puuttumaan työelämässä tapahtumaan väkivaltaan ja häirintään. Ja tämä ei tarkoita pelkästään fyysistä väkivaltaa, vaan kaikenlaista väkivaltaa. No, sitten sokerina pohjalla Suomen pääministeri Petteri Orpo
piti Eurooppa-katsauksensa tällä istuntokaudella aamupäivästä. Hän nosti siellä esille tärkeitä asioita. Eli meillä pitää olla laajan turvallisuuden mukainen kehikko. Tämähän tarkoittaa ruokaturvaa, ilmastoturvaa, terveysturvaa, henkilökohtaista turvaa, ihmisoikeuksien turvaa, vakaata taloutta ja kyllä myös sitä sotilaallista turvaa, mutta se ei ole siis niin, näin kapea. Ja meillä pitää olla semmoinen varautumisen unioni, eli se käsitys siitä, että miten me kaikki nämä turvallisuuden osa-alueet oikein nyt sitten taataankaan Euroopan unionissa. Ja toinen hänen kohtansa oli sitten tämä investointiunioni. Eli kysymys siitä, että meidän pitää löytää sellainen yhteinen tahto, millä me teemme tämän jättisiirtymän vihreään ekologiseen talouteen, joka on kilpailukykyinen. Vain sillä me voimme tässä maailmassa fiksuudella, osaamisella, innovaatioilla ja ympäristökriisien hallinnalla, koska niille valitettavasti tulee kysyntää näille investoinneille, jolle ei nyt sitten mennä niin pitkälle, että taloudet romahtaa. Niin tämä on se pärjäämisen agenda. Jos ei ole kilpailukykyä, jos ei ole hyviä tuotteita, jos ei ole hyviä uudistuvia yrityksiä, ei ole lisääntyvää kansantuloa, jos ei ole lisääntyvää kansantuloa, ei voida hoitaa velkaa eikä meidän sosiaaliturvavastuuta. No lisäksi puhuttiin Suomen rajasta, Ukrainasta ja kaikista muista näistä kysymyksistä, joista kaikki päämiehet aivan aiheellisesti ja koko Euroopan parlamentti ja neuvosto puhuu. Mutta nämä kaksi näkökulmaa erityisesti hänen pointteinaan ja näkökulminaan, jotka oli minusta tosi hyviä viisaita, niin halusin tässä nostaa. Ei muuta sitten, kun palataan taas seuraavalla istuntokerralla sen viikon istuntonostoihin. Terve!